Lagoon Charter järjestää elämyksellisiä purjehduksia Suomen tasokkaimmilla purjealuksilla. Loistokkaat Lagoon 42 ja Lagoon 39 katamaraanit tarjoavat puitteet ainutlaatuisille kokemuksille kauniissa saaristossa. Katamaraanialukset takavat vieraille tasaisen purjehduksen, miellyttävät olosuhteet kaikilla ilmoilla ja monipuoliset sekä maittavat ruokailuvaihtoehdot. Valitset vain mieluisan vaihtoehdon vartavasten suunnitelluista a la carte -menuistamme. Lagoon Charter järjestää purjehduksia huhtikuusta lokakuuhun. Veneen lämmitetyllä terassilla on aina hyvä ilma ja siksi nautinnollinen purjehduskausi on normaalia pidempi. Erittäin kokenut miehistömme varmistaa onnistuneen ja mieleenpainuvan purjehduksen kaikissa tilanteissa. Järjestämme myös purjehduksille toiveittesi mukaan hyvää ohjelmaa. Tule nauttimaan merelle ja vie asiakkaasi, sidosryhmäsi tai henkilökuntasi ikimuistoiselle purjehdukselle. Lagoon Charter palvelee Helsingin lisäksi myös Kroatiaan, Karibialle ja ympäri maailmaa suuntautuvissa purjehduksissa. Haluamme tarjota teille parhaan kokemuksen merellä. Lagoon Charter.